Ihan mahtava. Mä en oo kenneen aikaisemmin tutustunut. Tutun näköinen heppunen varmaan jostain nähnyt, mutta siis ihan älyttömän hyviä pointteja. Siis semmosia pieniä juttuja, että miten sä pystyt hyödyntämään omassa myyntityössä, mitä sä ette välttämättä mitään aikaisemmin ajatellut. Kokonaisuutena on jäänyt se tästä päähän, että periaatteessa niin mestarimyyjäksi tuleminen, niin se ei ole monimutkaisia juttuja. Se on loppupelissä pirun yksinkertaisia asioita ja ne voittaa peliä, jotka pystyy pitkäjänteisesti sinnikkäästi niitä perusasioita toistamaan. Mäkin koen itse, että tästä saa mielettömästi otetta sitten taas jatkoon ihan tiimin vetäjänä ja asiakashankinnassa ajatellen. Itsekin tehnyt 4 vuotta myynnin parissa töitä, niin saanut hyviä vinkkejä ja ne perusasiat taas mustikin mieleen. Mitkä on ne kulmakivet, millä sitä kauppaa pystytään tekemään? Ollut aikaisemmin ja kyllähän se positiivisuus on ja se, kun tulee niin mietittyä niitä asioita. Vähän vanhana partana, niin eihän niitä kaikki välttämättä muista, vaikka kaikki osaa. Kyllä se, että Kenne antaa niinku oikeesti konkreettisia työkaluja, ajatuksia, ideoita siihen käytännön arkeen. Se on niin lähellä sitä niinku kenttätyötä, mitä me tuolla taas tehdään joka päivä. Niin se on ehkä se, mikä niinku poikkeaa taas monesta muusta. Et se on käynyt muissakin. Se, että puhutaan aika paljon tuosta tekemisen määrästä ja sitten niin laatu tulee sitten sen tekemisen kautta. Se on niin tärkein siinä, että ei mennä niin tämmöisiin yksittäisiin asioihin, laatuasioihin ensin, vaan sitten se, että tehdään oikeasti töitä. Tää on semmoinen niin myynnin ABC, perushyvät portaat myyjälle ja miksei asiakashankkijalle ja antaa asennetta yleensäkin siihen omaan. Se tuo uutta näkökulmaa näihin asioihin ja pääsee, itsekin on ykkös- ja kolmoserää näistä käynyt sitten, niin uutta näkökulmaa asioihin ja vähän kerrataan niitä, että minkä takia välttämättä kaikki ei mene aina putkeen, niin itsestä on kiinni. No lähinnä mikä on päällimmäisenä jäänyt mieleen itselle, kun myyntityötä tekee, niin mihin keskittyy ja mikä on niin tärkein tavoite jakso, mikä asettaa, niin se kyseinen päivä, kun lähtee töihin. Silloin on eniten merkitystä, että se on ehkä jäänyt päällimmäisenä itselle mieleen. Odotukset oli sellaiset, että nimenomaan ne perusasiat, millä sitä kauppaa tehdään, että niihin tulee sitä tutkimusta, miten se rakennetaan se asiakaskäynti taitavasti. Muistetaan ne tärkeimmät kohdat, millä se kauppa saadaan tehtyä. Joo, ehdottomasti. Että kyllä siitä saa ne perusvalmiudet siihen, että minkälaista duunia on kohdalla. Sitten hyviä vinkkejä, että mitä siellä päivittäisessä myyntityössä tarvitaan. Tulee niin moninkertaisen takaisin tämmöisessä. Kyllä se sijoitus kannattaa ehdottomasti. No, tää on kyllä ehdottomasti se, mihin kannattaa panostaa ja mä oon ite täällä eka kertaa, että silleen niin kuin, tosi mielenkiintoinen ollut alkupätkä ja kyllä tästä niin kuin, sen mitä rahallisesti yritys sijoittaa työntekijöihin, että ne tulee tämmöiseen, niin kyllä se maksaa itsensä aika monin kerroin takaisin. Ehdottomasti suosittu. Ehdottomasti kannattaa osallistua. Tästä saa uskottavaa apua myyntiin ja muutenkin koko elämään. Miten
miten ihmisten kanssa ollaan tekemisissä? Pitää sanoa, että kuulin, että tämä on tämä koulutus Flamingossa, niin otin uimahousut mukaan siltä varalta, että jos tää niinku on tylsää, niin mä lounaalta liveen tonne kylpylän puolelle. Mulla on niin diippiä shittiä tää homma, että mä jo mietin, että meidän firmasta joka ihmisen pitää tulla tänne. Et vaikka ei ollakaan suoramyyntiorganisaatio, niin nämä on semmosia opinkappaleita myymisestä, ihmisten kohtaamisesta, heittäytymisestä, sydämille pelaamisesta, että nämä on perus bisneksen pyörittämisen taitoja. Näitähän pitäisi opettaa peruskoulussa ihmisille.